Tänään on valtakunnallinen kirkon nuorisotyön päivä. Kirkko on ollut koko olemassaolonsa ajan kaikenikäisten ihmisten kirkko. Ja niin täytyykin olla, sillä kirkolla, joka unohtaa nuoret sukupolvet, ei ole tulevaisuutta. Mä tapaan omassa työssäni paljon nuoria ja kun kysyn heiltä, että mikä kirkon nuorisotyössä vetää heitä puoleensa, kuulen usein saman vastauksen. Kirkossa saa olla oma itsensä. Jokainen saa tulla nähdyksi ja hyväksytyksi sellaisena kuin on. Tällaiset kokemukset jättää jäljen, joka kantaa läpi elämän. Toinen usein mainittu asia on se, että toiminta on nuorten näköistä ja sitä saa tehdä itse. Kirkon nuorisotyön parissa moni nuori on löytänyt omat lahjansa ja kasvanut vastuuseen. Se on ollut mahdollista siksi, että rinnalla on kulkenut aikuinen, joka on uskonut nuoren mahdollisuuksiin silloinkin, kun hän itse on vielä epäillyt. Nuorisotyö ei kuitenkaan rajoitu vain seurakunnan aktiivisiin nuoriin, sen piiriin kuuluu myös kaikki ne tuhannet, joita kohdataan kouluissa, rippikoulussa, erilaisissa verkostoissa. Monelle nuorelle kirkon nuorisotyön tekijä tai vapaaehtoinen on ollut se aikuinen, joka on kuunnellut, välittänyt ja ollut luotettava tuki. Tänään sanon teistä jokaiselle kiitos. Kiitos kirkon nuorisotyön ammattilaisille ja kiitos vapaaehtoisille, jotka teette työtä nuorten rinnalla. Teette tosi arvokasta ja merkityksellistä työtä. Toivon elämäänne iloa, voimia ja hyvän Jumalan siunausta. Hyvää kirkon nuorisotyön päivää.